Eikö tähän kuulu se, että kuskikata kaikki kamat monella? Tsekkiä voittaa peliä. Sitä lähdettiin hakemaan. Heitit pari häkkiä, yksi nurmiojalla ja toinen rankkareilla. Oliko niinku semmoinen moodi päällä, että nyt lähtee? Oli itse asiassa ollut koko alkukauden hyvä fiilis päällä. Ja tiedän, että kun saa paikan, niin pystyy onnistumaan. Nyt totta kai onneksi meni, niin hyvä fiilis siitäkin.